700 hehtaaria. Hyvät ystävät, tuolla jo tervehdyspuheen myötä kerroin tästä Ivan Merdasta, joka aikoinaan 1600-luvun puolessa välissä lähti pakoon Kiitolasta Suojärvelle ja todennäköisesti siitä syystä, että siihen aikaan valtaa pitävien, eli Ruotsin vallan aikana, luterilaista uskontoa ajettiin hyvin voimakkaasti Suomessa sisään. Ja nämä ortodoksit joutuivat tavallaan epäsuosioon. Hän oli syntynyt 1646 ja hänellä oli kaksi lasta, kaksi poikaa. Siihen aikaan tyttäriä ei noteta tuolla. Ja Manuela Ivanin poika, hän oli syntynyt 1672. Hänellä oli sitten yksi poika ja kaksi poikaa vielä sen päälle. Mutta meidän suku juontaa sitten Akiman Ivanin pojasta, joka oli syntynyt 1680. Kirill Akiman poika oli varsinaisesti se, joka jatkoi meidän. Ja Kirill Akiman pojalla oli Kordeen-niminen poika. Ja Kordeita muistaa jo vanhemmat. Mä luulen, että Santerikin muistaa Kordeita. Ja Kordeilla vastaavasti oli Peter-niminen poika, joka oli syntynyt 1808. Ja Kordeen pojasta Peter ei sinänsä perinnyt tätä kantatilaa, vaan Jerimei, joka oli varsinaisesti kantatilan perijä, olisi sitten joutunut jatkamaan sitä. Hän kuoli varhaisessa vaiheessa, eli oikeastaan 35-vuotiaaksi. Hän tarjosi tämän tilan Peter Kordisen pojalle Stefan. Ja tässä ovat stoppiset. Tästä alkavat levyt. Tämä Stefan Petterin pojalle syntyi, eli meidän esi-isämme syntyi 1829 häneltä jäi leski Georgia Fotieva, Fotin tytär, joka oli syntynyt Suojärven Rukkaniemessä 1840 ja hän eli vuoteen 21 ja siihen tietysti ja kuoli 48 ja tästä Santerin ja Sannin mummosta, niin varmasti Santeri, muistatko mitä siitä mummista, joka teillä eli ja joka teillä vaikutti? Kerro tuo. Se on kerrottu, sanoo Aleksander poika tuu kuassua. Kuassua pyysi. Puu joo. Ja yläkerros, onko se teillä asunut? Alakerrossa. Aha, niin mun perheen kanssa. Mun perheen kanssa siinä kammerissa, tai sen tuvassa. Joo. No niin, siinähän oli sitten sillä lailla mennusta alkuperäistä asiakirjoista, jotka on tallella Sanderilla, niin tämä Georgia teki 1911 välikirjan, jolla hän omistuksen leskenään saadun omistuksen luovuttaa tasajakoisesti näille neljälle pojalle, Klementti, Petter, Semo ja Feodorille. Mutta tytöt ei perineet siihen aikaan mitään. Ja tässä välikirjassa oli ehdot sitten. Siinä oli myös, että he hoitavat elatuksen ja muut hoitavat sairaskulut. Ja jos pojat myy metsää, niin hän saa sitten, oli se summakin, kuinka paljon aina kaupasta on sitä metsärahaa käyttöönsä. Mutta
ja samalla sitten että haetaan lainhuuto ja tehdään ositus. Mutta tämä oli kaikki 1911, tuli ensimmäinen maailmansota ja sitten tuli Suomen itsenäisyys. Eli seuraava asiakirja, kun tämä lainhuuto myönnettiin tai pantiin anomus vetämään, oli 1922. Ja 1924 on virallinen paperi, jossa näille myönnettiin näille pojille lainhuuto, ja jonka jälkeen sitten nämä voi tehdä sen jaon, ja jako on varmasti välittömästi tapahtunut. Ja tämä perintöosuus oli yli 700 hehtaaria maata, ja se jaettiin neljään osaan, tasaosaan, että jokaiselle riitti riittävästi, ja sinne. Silloin he asuvat koko Stepanin aikana vanha talo, josta valokuva tuossa on tuolla näkyvissä. Yhten iltan musiikat mänti yhteen tai mietittiin, pitäisi meidän tietää, millainen tuo kumma junha on. Me kaikki emme voi lähteä katsomaan sitä. Etsimme vilhakan musiikan, kun lähtee katsomaan junua. Ja sit meille kertoo, millainen kumma tuo juna on. Ken hän olisi? Eräs musiikka sanoi, kysytä Rebon Iivona, jos hän. Lähetty. No lähen, sanoi Rebon Iivona. Hyö sanoi, mene sit sissoseen yöksi, kuin Suvi lähtee piäsit. Ja hyö kerejä löi vielä jengua mukaan, jos hän palasen matkua junan matkusta. Ja kurnikka pantiin mukaan. Eväät. Kurnikka oli tukala. Iivana lähti. Ja mäni oli ilta. Löysi sissusen. Hän oli muuttanut, mutta löysi. Kuitenkin. Sissoni sanoi, tänä iltana ei rahvasta kuljeta niin mikä juna, vaan tavarajuna seisoo siellä. Kun aamu tuli, Iivana joi huodekselle huomokoufinta, läksi katsomaan junaa. Siellä oli rahvasta yleen äijä. Sitten juna tuli, veturi prähkäi tai tsuhkai. Sitten tuli mies, puhatsi pilli tai juna lähti. No, Iivana teki niin kuin oli sovittu. Hän matkusti, palasi matkoilta, käveli takaisin. Hän tuli takaisin Pyrsylän mutkaan. Tuossa rahvas keräily piltti sitä kysellä, millainen kumma tämä juna oli. Oli kahdenlaista vaunua. Toiset oli kuin heinähäkki, ja matkustajavaunu oli semmoinen. Kummassakin piässä mänti sisään, toisella ajalla oli ikkunoita, toisessa piässä oli pätsi ja toisessa oli huussi. Eläisiä Iivana hubrata, ei niin kukaan järkevä ihminen sisälle huussia tiedä. Iivana sanoi, voi, minua yleen varavutti, pelotti. Mie istui oven suusta, kaksi kertaa huussis kävi. Mie tuumaatsin, kun rystyset valkeilta piin kiinni penkistä. Jos mikä vahinko tuloa, mie uksesta ulos lähti. Tuolla. Tuo virta läpytti veden ja se vesi meni sitten johtoon pitkin noihin taloihin. Pöntisen mylly oli, se oli uusi. Ja tuolla oli Koivusen mylly ja kaksi muuta myllyä. Neljä myllyä oli siellä. Ja tässä oikealla puolella ihan kaudella oli heidän vanha talo suvun silloin, kun ne asuivat yhdessä. Oletko kartalla?
Olen. Tuossa pisteessä ollaan. Ja tuossa on Kivijalan nurkka ja tuossa on uunipaikka. Tulee ja silloin otan niin haavelkoon siitä. Ei vielä, onnistuna, kun ei ole luukku. Piti olla hirveän hiljaa sitten ja tuota, joskus niin kuin, tavallaan... Koivut mukaan. Hei, arvatkaas miltä te näytätte. Oliko koivut mukaan? Harvoin näin paljon perijöitä on samassa tulossa. Ja Riita tulee vielä sentään. Mutta ei vesi viilettä. Teillä niin paljon maata oli. Ja nämä veljekset, oli neljä veljestä, niin ne teki 800 hehtaarin alueen. Tämä alue, mitä heillä oli, 800 hehtaaria. Ja kun tämä vanha pappa kuoli, niin veljekset sitten tekivät jaon siten, että kukin saisi 200 hehtaaria siihen. Ja siinä veittiin arpaa. Oli neljä arpaa. Ja Klimo vanhimpana nosti ensimmäisen arvan, hän sai sen paikan ja pellot tältä puolen. Pesha toiseksi vanhimpana veljenä nosti arvan, hän sai tuon pohjoispään. Joo. Ja sitten Semoi veti arvan, hän sai, nyt mennään kohta Semoilla, niin. Ja viimeinen arpa jäi Feurorille ja hän sai sen alkuperäisen päätilan. Niin, näin ja kukin sai 200 hehtaaria maata. Siihen päätilaan kuului sitten rasitteena hoitaa nämä vanhukset. Joo, niin oli. Tämä heidän mummo eli sokeena yli 90-vuotiaana. Kyllä Feurorilla oli hoitamista sitten. Kyllä. Mutta se oli ihan sokea, se ei nähnyt mitään. Ja siis se oli, kenenkä äiti se oli sitten, mummo? Se oli näiden veljesten äiti. Niin, veljesten äiti. Entäs isä, missä vaiheessa hän oli? Isä oli kuollut kai vähän yli 50-vuotiaana. Niin, tämä leskiäiti oli. Ja se on sokeutunut vanhoilla päivillä. Ja niin kuin sanoit, kun se oli vielä elänyt niin pitkään, niin siinä oli hoitamista. Oikealla oli riihi, joka aikoinaan oli käytössä ja sitten vähän, kun riihikuivaa viljaa haluttiin saada syömäviljaksi, niin vieläkin lämmitettiin. Sitten täällä vasemmalla oli kalustovajat, niitä oli kaksi kappaletta, jossa oli sitten maatalouskoneet, niittokoneet, haravakoneet ja muut. Eli isä tykkäsi, että kaikki oli todella tip-top. Mikko Levyn periaate oli, että pientarelle ei jätetty mitään. Ja tämä metsikkö, joka tuohon on kasvanut, niin sitähän ei tietysti ollut silloin Semon ja meidän vanhan paikan pellot yhtyivät tuossa. Ja samoin sitten tuolla oli pelto. Ja varsinaiset isommat peltoalueet on tästä sitten ehkä kilometri tuonne päin, jossa oli Levyjen peltoaukia. Ja sitten oli vielä yksi semmoinen oikein iso suoalue perattu, jossa oli hyvin viljavaa. Eli ne oli yhteisalueita? Ei, ne oli jaettu. Ai nekin oli kans jaettu. Mutta sitten oli jotain yhteisalueita. Se yhteismetsä oli tuolla Suvilahden. Aha, se oli joo. Lähellä. Eli se oli varsinainen sitten se rahasampo, jonka kautta saatiin voileivän päälle makkaraa ja juusta. Ja karppa oli murreissa, oli sitten vielä peltoja tuossa. Se on vielä uudella paikalla. Se on niin, tosta niin voi olla. Meneekö me tästä pärjää? Mikä se Kirsti oli se juttu, että mummi ei sietänyt tätä vanhaa? No, että kun Petteri oli niin tarkka heinän teossakin, että hän ei sille puolelle sinne päinkään, missä Petteri Levy oli, kun se oli niin kauhean tarkka kaikessa. Petteri oli siinä mielessä tulisielunen mies, kun teki tuolla heinää sitten. Ja tämä Arhita, hänen vaimo, pikkusen niin kuin istuskeli ja ei tehnyt töitä, niin se otti käärmeen ja löi sillä sitä muijaansa. Mutta